Moikka! Trendit tulee, trendit menee ruuissa, mutta mummiruuat on ajaton trendi. Mitä tänä syötäisiin ohjelmassa tehdään nyt perjantaista perjantaihin? Mummin hienoja herkkuja. Tänään tehdään lihapyörykät ja mansikkapanaan juomaa. Tehdään ensin lihapyörykät, hyvin perinteinen taikina, maustepippuria vähän mukana, niin kuin hyvässä lihapulla taikinassa pitää olla. Ja nyt pyöritellään pallot ja toki nämä voi paistaa uunissa, mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että tämmöiset mummin ruuat tehdään hyvin perinteisellä tavalla, eli paistetaan ihan voissa. Sillä aikaa kun lihapullat paistuu, tehdään tämä mansikkapanan juoma. Ja olen pari desiä mansikoita. Mummihan niin omavarainen, että omalta mansikkamaalta kävi poimimassa nämä mansikat. Sitten me laitetaan sinne banaania. Näitä pienempiä banskuja voidaan pistää 2 kappaletta, mutta tämä nyt siitä koosta sitten. Jos te käytätte niitä minibanaania, niitä voi laittaa 4, mutta sitten kannattaa sokerimäärä vähän pienentää, koska ne ovat vähän makeampia sitten kuin tämä perusbanaani. Noin, sitten me laitetaan vielä mukaan siinä jogurttia. Moni mummi varmaan käyttäisi täällä sitten piimää. Sitä toki kannattaa kokeilla, siitä tulee oikein hyvä piirtely myöskin, mutta nyt tehdään tämmöinen jogurttiversio. Tämä juoma ei ole kovin kaukana piirtelöstä. Jos me laitettaisiin vähän tänne mukaan nyt sitten jäätelöä ja jogurtin tilalla olisi maitoa, niin myös piirtelöainokset valmiina. Nyt lisätään sokeri ja sitten konekäynti. Noin, meidän juoma on valmis. Hyvä tämmönen niin sanottu juotava rakenne ja kaadetaan se tästä kulhoa. Ja tämän jälkeen sitten laitetaan lihapullat ja muusi tarjolle. Oikein voissa paistetut herkulliset lihapullat. Oiko näyttää hyvältä. Ja nyt mä jätin muusin aika löysäksi, koska meillä ei ole kastiketta erikseen, niin on kiva ottaa tätä lihapullaa ja muusia, niin se toimii vähän myöskin sitten kastikkeena. Sitten vähän vielä persiliä koristeeksi. Hyvä ruisleipää pitää olla myöskin tällaisen perusruuan seurana. Maanantaina me tehdään jälleen uusia mummujen herkkuja. Nähdään silloin. Kaikille hyvää viikonloppua. Moi moi! To be continued.